Moikka! Mun nimi on Reetta ja tällä videolla sä opit, mitä paperittomuudella tarkoitetaan ja millaisena ilmiönä se näyttäytyy Suomessa. Paperittomat ihmiset on hyvin heterogeeninen ryhmä ja paperittomaksi voi joutua hyvin monista eri syistä, eikä sille ole yhtä ainoaa määritelmää. Ja paperittomien tilanteet voikin olla keskenään hyvin erilaisia. Usein kuitenkin paperittomille jo semmoiset elämän perusedellytysten täyttäminen on merkittävä haaste, ja heillä onkin kohonnut riski joutua ihmiskaupan sekä hyväksikäytön uhriksi. Paperittomuus on yksilöille ja perheille äärimmäisen kuormittavaa, ja usein paperittomat aikuiset ja lapset kärsiikin traumoista ja psyykkisistä oireista. Paperittomuus ei ole mikään pysyvä olotila, se status voi muuttua ajan saatossa, minkä vuoksi paperittoman voi olla haastavaa ymmärtää esimerkiksi sitä, millaiset palvelut kullakin hetkellä kuuluu itselle siihen statukseen perustuen. Suomessa paperittomien tarkkaa määrää ei tiedetä, koska niitä ei mihinkään kirjata tai rekisteröidä, mutta eri asiantuntijat on arvioinut, että Suomessa on tällä hetkellä noin 3000–6 000 paperitonta henkilöä, ja heistä suurin osa oleskelee pääkaupunkiseudun alueella, mutta heitä on myös muuallakin Suomessa. 1.1.2026 alkaen paperittomille on annettava lakisääteisesti kiireelliset terveyspalvelut ja joissain tapauksissa myös välttämättömät. Onkin tärkeää, että terveydenhuollon ammattilaisena varmistat työpaikkasi ajantasaisen ohjeistuksen ja sen, että ymmärrät sen ja seuraat myös hyvinvointialueesi päätöksiä koskien tätä aihetta. Paperittomat hakeutuu terveydenhuollon palveluihin pääosin hyvin tavanomaisten syiden vuoksi, kuten esimerkiksi ruoansulatus- tai hengitystie- tai tuki- ja liikuntaelinsairausten takia. Heillä kuitenkin voi olla korkeampi kynnys hakeutua terveydenhuoltoon, ja he ylipäätään voivat kokea monia erilaisia esteitä. Paperiton terminä voi olla harhaanjohtava, koska se helposti assosioidaan henkilöllisyystodistuksen puuttumiseen, mutta paperittomilla ihmisillä voi olla kuitenkin henkilöllisyystodistus itsellä. Aina näin ei kuitenkaan ole. Ihminen voi myös syntyä paperittomaksi. Pelastakaa lapset ry:n selvityksen mukaan Suomessa on noin 10, mahdollisesti 100 paperittomia perheitä. Paperittomilla voi olla varallisuutta, mutta harvemmin näin on, koska paperittomilla ei ole työlupaa. Osa kuitenkin tekee epävirallisesti töitä esimerkiksi siivous- ja ravintola-alalla ja eri alustatalouksien kautta. Paperittomat voivat olla hyvin alttiita työperäiselle hyväksikäytölle. Paperittomat ovat tilanteensa vuoksi haavoittuvassa asemassa ja heidän olemistaan usein leimaa ikään kuin tämmöinen yhteiskunnan ulkokehällä oleminen, koska palveluihin pääsy on usein hyvin rajattua. Etenkin viimeaikaiset lakimuutokset koskien terveyspalveluja ja oleskeluoikeutta ovat entisestään vaikeuttaneet heidän mahdollisuuksia rakentaa pysyvää ja pitkäaikaista elämää Suomessa. Kiitos tästä. Täytethän vielä lyhyen palautelomakkeen, jotta me voidaan hankkeessa kehittää meidän koulutuksia. Kiitos jo etukäteen, kun täytät palautteen. Nappaa vielä ylös meidän neuvontanumero, niin sä voit olla yhteydessä meihin paperittomuutta koskevissa asioissa. Kiitos paljon.